Koota! Tää on sun pallo! Mene penkkuun. Emme! Hae tuossa vastaan! Miten se liike, niin sulle voi syöttää? Pallo maalille! Toivo! Venkku! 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 Oli tosi hyvin äsken! Puhe vaan siellä, niin sä, sulle voi pelata! Hyvä yritys! Siellä on tilaa. Me. Hyvä, siihen vaan röhellä! Loistavaa. Nyt hakekaa. Hyvä Kaapo. Mene penkkuun, mene! Emme laittaa! Ei mitään pojat! Väne! Loistava Väne, loistava penkku! Hyvä, loistavaa! Nyt penkku pysy siellä! Huoli! Onni! Emme! Tuu käymään! Väne! Nouse ylempi keskikenttä! Joo! Paikka sinne keskikenttä. Topi, tuu keskemmäs. Tuu keskemmäs. Väne, oot paitsi, jos sä lähdet syötä Väneelle. Leviä Väne. Kaapo! Onni, pakiksi. Ainakin kuuntelit mun neuvon. Voi. Ei muuta. Kosta ei vaan luo. Mitä
maalissa kaikki tuolla. Ei ole sekunnissa aikaa tehdä maalissa. Sitten yrit. Ei ole. Vauhtia Onni! Nostaa Nikke! Vastaan! Loistava Nikke! Hyvä Nikke! Puoli! Penkku, älä ole liinaa! Meitä vaan, älä rynni saa! Hieno! Penkku, tuu käymään! Mäne! Tämä vasen laita! Met! Mäne paikalle! Ylempä! Heitu Matti! Vaihdetaanko vielä? Jere, tuu saa tänne laittaa vanemme siihen keskelle. Alempi keskikenttä. Onni Felix. Kuulkaa nyt, Väne ja Elmeri puhuu keskenään nyt. Nyt jo voit ottaa pallon haltuun ja kääntyä ja sitten vetää. Sä kyllä kerkeät sinne maalintekkoon, kunhan ei jaksa pitää itse sillä leviä. Hyvä, joo. Pelaa! Punaisoli! Alan! Kuka on punaisella laituri? Vaihtele, Kaapo, siellä mitään! Hyvä pallo! Muista Reska olla laijassa! Ohi Reijana! Levaat koko ajan paitsiossa nyt! Yli kaiken! Viis vielä! Yhdessä pelissä pitää tulla sei. Onhan, se luki sillä pienellä. Aina se tulee yksi peli taukoa nyt taas. Huuko laitaan! Jere, ihan laita! Tuo vaan! Jalakavappa! Juura, aivan kuoli! Hyvä pallo! Hyvä
Maistavaa, Nikke, juuri näin! Just noin pallon! Keskelle kiinni. Ylös vaan, pojat! Vähän UK! Tuo UK on tuo pallon. Hyvä pallon. Joonatan, tuu käymään! Seitsemän hyvää suoritusta, niin pääsit vaihtoon. Yes. Seitsemän hyvää suoritusta, niin pääsit vaihtoon. Sekä se oli. Se kärkiä tuo... Se luki pienellä. Niin. Hyvä Hugo! Hyvä Hugo! Hyvä Janne!